se oli niin hauska se juttu sitten, kun se juhla päättyi siellä Boksiassa ja me lähdettiin tuonne omaan huoneistoon. Kauhia yllätys, kun ovi auki sen verran aukesi meidän huoneen ovi, että sain mä jalan siihen kynnykselle. Siellä oli koko lattia täytteen laitettu kertakäyttömukia vettä täytteen. Että et päässyt menhen, niin kuin rupesi. Ei jalan siia. Ja siitä sen verran päästin, että sain mä alkaa niitä kippoja kantaahan sinne vessaan. Ja tyhjentämään niitä. Ja ne saatiin laitettua ja no niin ok. Ja niin alethan tähän tässä alkaa vuotta taukomaan ja lähdetään nukkumaan, niin jatka siihen. Niin, että kun päiväpeiton veit pois päältä, sängyn päältä, niin hiekkaa oli sängyssä. Hiekkaa oli paljon. Rannalta oli kannettu peiton alle hiekkaa. Sitä oli siis paljon. Oli joo, ne oli tehneet jekun meille kyllä. Meillä on semmoinen jotenkin se meidän juttu siellä, että me tykkäämme semmoista kappaleja kuin Kari Tapion Jälkemme hiekassa. Ne sitten kun me aina sitä toivomme sieltä paikalliselta Sepolta, se laulaja Seppo Hakorinne, joka siellä meillä soittaa siellä ravintolassa, niin aina se laulaa. Se tietää, että Maija ja Tapsa haluaa sen meidän oman levymme. Kuulla sen, kuulla sen. Niin, sitten, että nyt laitetaan hiekkaa kyllä joka paikka häyöksi sinne, että ne saa siellä hiekan kanssa temistä. Arkihan meillä nyt on. Arki ja tässä painetta. Niin. Kumpikin vähän niin tahoillahan minä olen sitten niin levillä ollut sanoa tämän joulukuun alusta, että siellä jos en ole töissä, niin minä olen mökillä ja lenkkeillä ja hiihän ja tehen ja Tapsa on täällä ja Tapsa tulee välillä minun tykö ja minä tulen tänne, että ainakin minä kerran kuukaudessa olen sitten muutaman päivän aina kotonakin täällä, että tulee oltua kotona, että saa laittaa ruokaa tälle rakkaalle ja pullaa leipoa ja siivota ja laittaa vähän huusolia kuntoon. Tuossa samassa työpaikassa edelleen, mikä kesälläkin, että tuossa. Se on niin hauska puuhastella. Tieurakointi hommissa, että puuhastella. Että siinä on talvellakin hommaa. Minullahan on tämä tietenkin tämä sairauden myötä, ei mulla paha ole olla, mutta että niin siitä häitteen jälkeen niin meni ensinnä siis oikeasti hyvin, että samoilla lääkityksillä mentiin, mutta sitten mullahan oli, että ei tarvinnut joka 3 kuukauden päästä käydä kontrollissa, niin nyt sitten olikin ennen joulua niin sattunut, että se oli mennyt sillä lailla, että olin alkanut nousemaan nämä arvot niin paljon, niin mulla lisättiin, että otin sitten joka päivä sitä syöpälääkettä. Täytyy sanoa, että viime lauantaina oli yksi semmoinen huono päivä, että heräsin aamulla, niin tunsin, että ei ole kaikki hyvin. Ja pitää on hankala puhua näistä asioista, mutta se oli semmoinen, että se oli vähän semmoinen kohtaus, niin kuin silloin, kun mie aloin käymään lääkärissä ja tutkitut, että mikä mulla on, niin se oli samanlainen se kohtaushomma. Mutta sitten se kuitenkin jostakin syystä, se on sen 1-2-3 se on se kohtaus. Ja sitten se menee ohi ja siitä pääsee sitten, niin nyt ei ole ollut, että pitää koputtaa puuta, että lauantain jälkeen taas ei ole ollut. Mutta näin. Päivä kerralla. Päivä kerrallaan. Mm. Ei voi muuta. Ei voi muuta kuin päivä kerrallaan mennä ja ei varmaan mitään sen kummempaa. Tämä kanssa on elettävä. Onko ruuvi? On. Nousemme vähän sänkkiä, keikahan vaikka lattia. Onko meillä? Mitä meillä on tästä voinut muuttua? Ei kai meillä missä. En mä aina hoksaa. En miekään hoksaa, että olisi mitään enempää muutoksia tapahtunut meidän hommassa. Että yhtä lystiä on. Yhtä lystiä ja mukavaa ja aina on hyvää tulla toinen toisten. Ainakin että ei ole sillä lailla sama kuin että meillä on, että yritämme. Toista auttaa aina, kun toinen on pulassa. Niin. Eihän niitä isoja pulloja ole, mutta että jos ikävä tulee, niin silloin äkkiä. Tai puutetta. Niin, tai puutetta. Voi että. Mie en halunnutkaan, se on tapsovaisia. Ja silmäkkiin. No kun napuret korvasta. Ensinhan minun korvasta. Mukava elämä. Mukava on elämä.
näin vanhallakin ihmisellä. Niin, minulla. Niin ja mulla kans. Että se on vanha. Että se on vanha, sä oot niin nuori. Sä opetat sitä vanhaa mummoa vielä käytöstavoilla. Niin.